jossa on 80 000 tilaajaa vuoden loppuun mennessä ajan kaljuksi. No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa ollaan CSGO Loadout-videon parissa. Mä en muista, onko mä itse asiassa kertakaan ikinä tehnyt CSGO Loadouttia, mutta mulla on ollut aina vähän semmonen loadoutti, että se on sinne päin, jotain sinne. Yrittänyt tehdä saman väristä silleen, niin kuin, että mätsää, mutta sitten on vähän silleen niin kuin lähtenyt soveltaan ja vähän silleen, että se on ollut vähän sinne päin kuitenkin. Että se ei ole koskaan ollut silleen niin kuin oikeasti ihan täydellinen match värien suhteen. Mutta nyt mä voin sanoa, että nyt on oikeasti ihan täydellinen match värien suhteen kaikki skinit. Mulla ei koskaan ollut näin mätsäävää loadouttia oikeasti. Ja sen takia mä ajattelin, että mä teen tämän video. Mä ajattelin, että mä teen 2 kertaa aikaisemminkin, mutta sitten se on vaan jäänyt. Mutta käykää hei ihmeessä seuraamassa meikäläistä muissa someissa. Jos ette tiedä, niin tuossa ylimpänä on linkki, missä on kaikki somet yhden linkin takana. Se on ihan ylimpänä tuossa, joten klikatkaa sitä ja käykää ihmeessä tsekkaamassa. Mutta hei, mennään tämän videon pariin. Eli tosiaan juu, aloitetaan Glockista ja se on mulla on siis tosiaan vihreä loadoutti. Ja puukko ja hanskat näytetään ihan viimeiseksi. Ne on semmoiset greilit, että huhhuh. Mutta joo. Eli tosiaan, mulla on Glockina ydinpuutarha, ja jos jotkut nyt valittaa, että vittu, tää CS on suomeksi, niin nää saa aina välillä huutistella näille nimillä, niin ihan vaan sen takia. Ja ihan vaan sen takia, että teillä menee mielenterveys siinä, kun tää on suomeksi. Mutta joo, siinä on 3 Bigin Katowice 2019 holotarraa. Mun mielestä sopii oikeasti ihan hemmetin hyvin tähän Glockiin, koska mulla on myös vihreät hanskat, niin tää on ihan hemmetin täydellinen. Ja sitten P250:na löytyy tämmönen Robo-Kroko. Tää on ihan siisti, tämmösiä pikku yksityiskohtia ja sun muita. Statrackina en itse asiassa tajunnut, kun ostin, että toi oli Statrackki. Tech9 en oikeastaan ikinä käytä, mutta no, ajattelin, että ostan nyt tämmösen saatanan bambu Tech9, mutta ihan siisti. Ihan siisti, pitäisi varmaan ehkä harjoitella. Mulla on lähinnä sit semmosia skineihin, tai niinku lähinnä semmosia skineihin, mitä mä käytän eniten pelissä, että mulla ei ole kaikkiin skineihin vihreitä, mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä, jos mulla ei ole johonkin negeviin tai johonkin skinia, koska mä en sitä ikinä käytä, niin mitä helvettiä mä tein jollain skinillä siinä. Kuitenkin. Sitten Dessu, mulla on tää vihreä, smaragdin vihreä, jörmän, en mä tiedä miten toi pitäisi lausua, mutta kuitenkin siinä on 3 Spirit, Team Spiritin holotarraa, Katowice 2019, nekin sopii itse asiassa mun mielestä aika hemmetin hyvin tähän. Ja ihan hito hieno Dessu, oikeesti. Siinä oli kaikki pistoolit. Sitten konepistooli. Täällä on Mac-10 mulla tämmönen sama teemainen kuin mun Glocki, eli ydinpuutarha. Tähän mä itse asiassa oon läntänyt mitään stickereitä. Kertokaa, jos mun pitäisi länttää tää jotain stickereitä. Mä en itse asiassa oikein edes tiiä. Ja MP7 mulla on pikku piru. Mä en edes tajunnut, että tää on oikeesti näin siisti. Mä jotenkin tykkään tästä. Ja sopii ihan hemmetin hyvin mun hanskoihin. Ja sitten on umppia. Mä en edes tajunnut, että tääkin on Statrackki. Oikeesti kun mä ostelin näitä, niin mä en tajunnut, että ne oli Statrackkejä, mutta ei kai sillä nyt niin merkitystä. Vihreä umppi. Ihan tämmönen perus. En kyllä oikeastaan koskaan käytä. Enkä kyllä P90-kään, mä en tiedä missä ihmeessä mulla on. Ei kun itse asiassa mä muuten avasin tän keisistä, niin mä katsoin, että tää on vihreä, niin mä laitan se tuohon. Mutta joo, tämmönen. Tää on itse asiassa ihan siisti. Mä en kyllä vaan koskaan käytä, mutta onpahan nyt sitten vihreä siihenkin. Ja sitten kiväärit. Galille Eko, luonnonsuojelija. Tää on oikeesti ihan hemmetin siisti Galili kyllä. Sopii tosi hyvin mun hanskojen kanssa, niin kuin varmaan kyllä koko loadoutti muutenkin, mutta kuitenkin todella siisti Galilskini. Suosittelen kyllä, jos on vihreätä loadouttia tai tykkäätte muuten vaan vihreästä. Ja AK, tää on niin kuin meikäläisen oikeesti. Tää on ihan hemmeti täydellinen mun hanskojen kanssa. Tää on niin tismalleen saman värinen AK mun hanskojen kanssa, että ei niinku mitään rajaa. Mulla oli ennen tää Westerland Rebeli, mä en oikein tiedä mitä mä tekisin tälle. Mut enpä sitä ainakaan vielä myynyt. Mutta siis tosiaan, AK47 Hydroponic, eli hydroviljely. Tää on tämmönen cannabis AK, mutta siis kuitenkin
Tää on itse asiassa Minimal VR. Aika huonokuntoinen Minimal VR kuitenkin, mutta se ei nyt silleen mua haittaa. Mutta tää on oikeasti ihan niin kuin täydellisen värinen. Mä niin kuin tajusin sen siinä kohtaa vasta, kun mä otin ekan kerran käteen. Ja noihin mulla ei ole mitään skinejä, koska mä en käytä niitä. Ja avikka mulla on pakoeristyksessä. Eristyksestä! Vittunaa suomeksi niin tyhmän kuuloisia, mutta eipä tuo mitään. Tämäkin on muistaakseni minimalveri, joo. Ja tää itse asiassa ihan siisti. Tää sopii mun hanskojen kanssa tosi hyvin. No oikeastaan nämä kaikki skinit, vittu mä toistan sitä nyt koko ajan. Mut kuitenkin, tää on ihan vitun pähee. Mä jotenkin oikeasti tykkään tästä loadoutista tällä hetkellä, koska tää matchaa värien suhteen niin täydellisesti oikeasti. Ja bikin tarra tossakin, koska mulla niitä nyt sattuu olemaan, niin mä laittaisin tohon. Mutta sitten mennään CT-puolelle, koska no täällä mulla ei ole yhtään mitään ja tuossa on hanskat ja tää lähitaisteluase, mitä mä en näytä vielä, vaan näytän sen ihan viimeiseksi. Ja mennään tänne pistoileihin. Täällä itse asiassa on nämä samat Robocroco ja toi Dessu. Ja uspina mulla on tämmönen kamokuvioinen, ei oikeastaan ollut mitään muuta vihreätä uspia kuin tämä, niin mä länttäisin tohon kanssa pigiin tarrat, koska se tuo vähän siihen vihreyttä kanssa lisää. Mutta sopii ihan hyvin. Ja sitten on vielä 5-7. Tää nyt oli ainoa semmonen oikeasti siisti. Mä en itse asiassa ihan hirveästi kattelu 5-7 skinei, mutta tää sopii aika hyvin hanskojen kanssa ja on tässä tätä vihreätäkin silleen suht paljon. Okei, tää on ehkä sininen enemmän, mutta kyllä tää niinku vihreän loadoutin kanssa myös menee. Ja sitten on noi samat. Ja tässä on nämä kaikki samat, paitsi tämä MP9. Tämä itse on oikeasti ihan hemmetin siisti. Mä niinku, kun mä ostin tätä, niin se, mä en niinku spektannut tätä yhtään. Mä vaan katsoin, aa toi on vihreä, otetaan toi. Mut sit kun mä näin sen näin, niin tää on oikeasti siisti. Todella siisti. Tää on vaan oikeasti tosi siisti, MP9. Ei voi muuta sanoa. Ja sitten joo, tossa käytiin kaikki. M4 oli tosi vaikea löytää vihreätä skiniä oikeasti. Ainoa mikä niinku olisi sopinut, niin olisi ollut M4A4 Poseidon. Mutta no, ehkä mä hankin sen jossain kohtaa. Mutta kuitenkin, mulla on sinillinen versio takauma. Ja tässäkin on Bigin tarroi vähän tuomassa tuota vihreyttä. Kyllä tää kuitenkin ihan hyvin sopii, vaikka tää on vähän tämmönen paskanruskeen vihreä. Mutta kyllä se kuitenkin sopii. Ja sitten mulla on vielä siluttomana versiona tämmönen viidakko tiikeri. Ja tässä oli vielä läntättynä nämä vihreät tarrat tähän, niin tämä sopii mun mielestä vielä paremmin, koska tämä tuo enemmän sitä vihreyttä vielä tähän skiniin. Mutta siis mä katsoin tosi monta itse asiassa tuommoista niin kuin CSGO loadout green video, tai semmoista niin kuin green loadout videot, mitä YouTubesta löytyy, että voi hakea niin kuin inspiraatio omaa loadouttiin, niin tämä oli aika monessa, tai tämä kyseinen skin oli just aika monessa. Mutta Poseidonkin itse asiassa kyllä sopisi. Ja sitten on tämä sama avikka. Ja sitten täällä ei ole yhtään mitään. Mutta puukon ja hanskana mä näytän niin, että mennään peliin. Eli mulla on Sport Gloves Hedge Mase. Mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta kuitenkin, no on ihan siistit. Nämä on oikeasti aika siistit. Noi oli muistaakseni, olikohan noin 0,26 floatti vai mikähän toi oli. Mutta tää puukko, tämä on niinku se oikeasti ihan best. Tää on oikeasti mun unelmapuukko. Ja uskon, että hyvin monen muunkin. Mutta siis M9 Bayonet Gamma Doppler Emerald. Tässä on todella pieni floatti. Tässä oli 0,01. Ja tässä ei ole niin kuin oikeasti mitään skraiduja. Ei yhtään mitään kulumaa niin kuin tossa. Ainoa missä tässä on kulumaa on tossa niin kuin päällä. Mutta siinä on tosi vaikea, että siihen ei tule mitään kulumaa. Mutta siis sopii ihan hemmetin hyvin näiden hanskojen kanssa. Siis ei jumaliota, oikeasti. M9 Bayonet Emeraldi. Tää on oikeesti, tää on sairas puukko. Ei voi niinku muuta.